60 minuuttia toisiaan vastaan. Pari tunnin kuluttua olemme sitten viisaampia, miten tässä tapinassa käy. Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to Hämeenlinna Arena. We've seen 10 magnificent games around the Floorball here this weekend, and there's two left. Two amazing games between two best countries in the world. First with Black Star from the men U19 series, where Finland will be hosting always love opposite SWE. Around 15 minutes we will start that game. And after that game we will have around 1 hour break and we'll be back with the men, but same course Finland against Sweden. Ja kun tämä ottelu tosiaan saadaan toteutua, lyödään lisää löylyä ja tuodaan lauteille miehet ja saattarit säilyvät ja ottelu on silloin Suomi, Ruotsi. Ja siihen tämä turnaus on hyvä päättää. Ja käydään läpi joukkueille kokoonpanot tähän otteluun. Let's walk through the lineups to this next game. Away in Sweden, Sweden on Avierassa. Number 1, Topias Jensen. Number 2, Gustav Vidus. Number 4, Rasmus Andersson. Number 6, Karl Henriksson. 7, Tim Grunder. 3, Adam Hansson. 9, Dani Estrella-Niesko. 10, Fredrik Björkman. 11, Oskar Sundgren. 12, Philip Rikensten. 13, captain of the team, Matthias Becker. 15, Ludwig Friedel-Hederberg. 17, Anton Birgersson. 20, Henrik Andre. 19, Jonathan Halley. 22, Joel Birgin. 25, Anna Rosso. 27, Mark Stosso. 28, Christopher Anderson. And 30, Martin Stoll. Tällä kokoonpanolla Ruotsin tähän otteluun. That was the lineup for Team Sweden. Kotijoukkueena hyvät naiset ja herrat tässä ottelussa. Suomi, Team Finland, the whole team. Lineup for Team Finland, Suomen kokoonpano. 1, number 1, Santeri Pohjoinen. 2, Inka Pentikäinen. 3, Jesse Ruotosen-Pohjoinen. 4, Eino Heinonen. 5, Eero Ruutinen. 6, Eero Ruutinen. 7, Oulu Ruutinen. 8, Eero Ruutinen. 9, Dani Juho Sorosen. 11, Eero Ruutinen. 12, Eero Ruutinen. 14, Eero Ruutinen. 14, Eero Ruutinen. 16, Eero Ruutinen. 17, Sementin Aalan Astala. 18, Eurin Rasmus Vainolainen. 19, Eurin Henri Luoma. 21, Eurin Martti Huomainen. 22, Eurin Juhan Aalio. 23, Eurin Kriipan Kolehtosua. Ja 33, Santeri Vainolainen. The quiet river is in this game also.
Thank you.
Thank you.
friend here for 15 minutes and then we're back on business. See how the second period will go. We go to the second period with the numbers 1 to Finland, 1 to Sweden. Thank you.
Suomi toinen maali. Maalintekijä numero 12.
period of this game. Let's have a good time, let's have fun, and let's enjoy this great game. Thank you.
Thank you.
Thank you.
uploads to our referees. 20 years together, 100 international games together. Voittaja tässä turnauksessa Suomi.